kävelylle. Ottanut mukaansa tommosen mukava sirkuskoiran ja sirkusmeiningeissä ollaan nimenomaan siksi, että kautta aikana nämä villakoirat ovat nimenomaan olleet niitä, jotka sirkuksessa ovat meitä viihdyttäneet. Noora on 6-vuotias kääpiövillakoira ja menevät yhdessä tästä tämän Jaketi Sax aidon sirkusmusiikin tahtien mukaisesti. Meille on hauskaa sitten, että yleisö antaa kädet toimimaan. Jael harrastaa äkilittiä ja harrastaa sitten tätä koiratanssia, eli jälleen kerran monipuolinen harrastaja. Varsinaisesti tuo äkilitti onkin ollut oikein mestaruuksien hakupaikka. Nuorten Suomen mestaruutta muun muassa viime vuonna ja tänä vuonna 3. sija. Tämä koira on oikeastaan